mun tukena. Mutta hei, kello on tällä hetkellä 8.30. Oikein paljon tervetuloa kaikki mukaan. Kyseessä on siis Lisää Boostia niminen aamukahvi, joka keskittyy tänään nyt sitten erilaisiin rahoituksiin, joita yritykset ovat käyttäneet. Meillä on tänään täällä 4 yritystä paikalla kertomassa heidän kokemuksistaan, miten he ovat kokeneet näiden rahoitusten hakemisen ja sen hyödyn itselleen. Ja kuullaan sitten meidän esiintyjiltä tänään lisää tästä. Tämä tilaisuus on järjestetty yhteistyössä Etelä-Pohjanmaan yrityspalvelukeskuksen kanssa. Ja meillä on täällä paikalla asiantuntijoita sitten vastailemassa myös teidän kysymyksiin sitten näistä rahoituksista ja tosiaan yhteystiedot rahoittajilta kyllä löytyy sitten näistä materiaalista, joka teille toimitetaan, plus myös tallenne myöhemmin, joten olkaa matalalla kynnyksellä sitten yhteydessä. Ketä tahansa omien ideoiden esittäminen kiinnostaa ja kiinnostaa tietää ja yhdessä sitten keskustella ideoida rahoittajien kanssa, miten sitä omaa ajatustaan voi viedä eteenpäin. Ja chatti on tosiaan käytöstä koko ajan. Mä en tiedä nyt, mä en oikein tästä näe, että onko siellä jo aktiivista keskustelua. Voi olla, että ei ehkä vielä, mutta esittäytykää vaan mielellään sinnekin. Ja sitten tosiaan kommentteja ja kysymyksiä saa esittää sinne meidän yrityksille, meidän esiintyjille. Ja pyritään sitten pitämään aikataulut niin suomalaisittain hyvin hallussa, että ehditään esittää sitten kysymyksiä myös meidän esiintyjillekin aina esitysten välissä. Mutta oikein paljon tervetuloa linjoille ja eiköhän starata meidän ohjelma käyntiin. Eli mun täytyy täältä ottaa seuraavaa slaidi esiin. Meidän ohjelman tänään aloittaa Antti Savola. Antti Savola on Novise Oy:stä ja hän tulee kertomaan sitten omista kokemuksistaan perustamistuesta. Novise on yritys, joka auttaa organisaatioita ja yrityksiä julkisissa tarjouskilpailuissa, hankinnoissa, rahoitushakemuksissa ja toiminnan kehittämisessä. Ja tämä Novisen perustamiseen Antti on hakenut aikoinaan Leaderin perustamistukia ja nyt hän kertoo sitten kokemuksistaan meille. Paikalla on myös sitten perustamistuesta vastaava Sinikka Koivumäki Leaderistä, joka esittäytyikin juuri tuolla chatista, joten voitte esittää myös sitten tosiaan chattiin kysymyksiä. Mutta pääsetään ensimmäinen yritys ääneen, eli Antti Savola Novise Oy:stä, ole hyvä. No niin, huomenta vaan kaikille. Täällä on Savolan Antti. Jaan tuosta vielä mun esityksen kaikille, niin päästään aloittamaan. Jos Elina voit kuitata, että näkyykö kaikille. Kyllä näkyy oikein erinomaisesti, ääni kuuluu hyvin, joten anna mennä. Jes, hyvä. Tosiaan Savolan Antti ja on Novise Oy:n perustaja. Perustin Novisen syyskuussa 2018 ja meidän toimialana on tuottaa ja tarjota liikkeenjohdon strategiatyön, julkisten hankintojen sekä rahoitus- ja investointihakemusten asiantuntijapalveluita. Ennen kuin mä perustin Novisen, niin olin noin 10 vuotta työskennellyt palkkatöissä, asiantuntijatöissä ja nimenomaan julkisten hankintojen ja erilaisten rahoitus- ja investointihakemusten tehtävissä. Kun lähdin sitten Novisen kanssa liikkeelle, niin olin omasta mielestäni kohtuu hyvin tietoinen siitä, että minkälaisia rahoitusmuotoja ja tukimuotoja on olemassa yrityksille, mutta olin myös siinä mielessä, voisiko sanoa, poikkeuksellisessa tilanteessa, että olinkin hakemassa rahoitusta itselleni, omalle yritykselle, enkä sitten asiakasyrityksille niin kuin aikaisempina vuosina. Ja se toi tietenkin sillä tavalla niin uuden tilanteen, aina puhutaan, että suutarin lapsille ei ole kenkiä, niin tuli siinä vaiheessa vähän semmoinen fiilis, että osaakohan tätä viedä eteenpäin ja mitä tästä tulee, mutta kyllä se lähti hyvin liikenteeseen ja ehkä semmoisella niin kuin objektiivisella
tarkastelulla piti myös lähteä kartoittamaan eri vaihtoehtoja. Ja tosiaan tarkastelin oikeastaan kaikki mahdolliset rahoitus-, lainoitus- ja tukimuodot, mitä on mahdollista hakea alkavalle yrittäjälle tai jonkun aikaa yritystoimintaa pyörittäneelle yritykselle. Ja tulin siihen tulokseen, että tämä Leaderin perustamistuki soveltuu kaikista parhaiten, koska sillä pystyy toteuttamaan mun näkemyksen mukaan ja myös sitten niin kuin muiden asiantuntijoiden näkemysten mukaan tarvittavia kokonaisuuksia, mitä novise siinä perustamisvaiheessa tarvii. Ja tosiaan hain tätä Leaderin perustamistukea Seinäjoen seudun kehittämisyhdistykseltä Leaveri ry:ltä käytännössä toteutin seuraavat kokonaisuudet, eli novisen brändin, sopimus- ja toimitusehtoihin liittyvät kokonaisuudet, laitehankinnat ja tuohon brändiin liittyen niin paikallisen eteläpohjalaisen markkinointimainostoimiston Boosterin kanssa toteutettiin käytännössä novisen logo, kotisivut, käyntikortit tai niihin liittyvät visuaalisuudet sekä sitten imago- ja viestintää liittyvät kokonaisuudet. Ja tämä ei ole maksettu mainos ja on sopinut Boosterin kanssa ja muiden toimijoiden kanssa, että on ihan ok ja hyvä myös tuoda esille, että mitä tuolla perustamistuilla tehtiin. Ja sitten kun tosiaan novise toimii itse myös rahoitushakemusten, investointihakemusten ja julkisten tarjouskilpailujen ja myös P2P-tarjouskilpailujen parissa, niin mä koen heti alkuvaiheessa, että novisella itselläkin olisi hyvä olla ja täytyy olla selkeät, hyvät, kattavat sopimus- ja toimitusehdot. Ja olin sitten yhteydessä PLF-asianajotoimistoon ja heidän päteviin juristeihin. Ja heidän kanssaan sitten laadittiin myös noviselle kattavat sopimus- ja toimitusehdot. Ja siinä myös niin kuin tarkasteltiin novisen liiketoimintastrategiaakin pikkusen laajemmin. Oikeastaan sitten kolmantena isona asiana oli tietenkin laitehankinnat, eli perustamistukea sai käyttää myös pienimuotoisiin hankintoihin ja niillä mä olin sitten kykeneväinen hankkimaan tosiaan novisen ensimmäiset työvälineet, tietokone, puhelin sekä tulostin. Ja tämä neljäs osio, liiketoimintastrategia, niin perustamistuella ei sinänsä toteutettu varsinaisesti novisen liiketoimintastrategiaa, mutta perustamistuen hakemisen edellytyksenä oli laatia tämä kyseinen kokonaisuus. Ja tämä oli semmoinen ehkä paras ja merkittävin opin paikka. Niin kuin alussa sanoin, että olin palkkatöissä työskennellyt asiakkaiden suuntaan erilaisten rahoitus- ja investointihakemusten kanssa, niin siellä aina korosti sitä, että rahoitusta lähdetään hakemaan tai lainotusta tai investointitukea tai mitä tahansa, niin sen yrityksen oma liiketoimintastrategia täytyy olla selkeä, kattava, hyvällä tavalla laadittu. Ja tässä perustamistuen hakemusvaiheessa olin itse siinä samassa tilanteessa, mitä olin aina sparraillut ja ohjannut omia asiakkaita, niin se oli myös semmoinen tosi hyvä, merkittävä polku, koska siinä myös novisen oma strategia sitten niin sanotusti muotoutui paljon parempaan suuntaan. Mä kerron siitä vielä lopuksi pikkusen enemmän. Mutta käytännössä perustamistuella siis oli mahdollista toteuttaa kaikki tämmöiset ensimmäiset vaiheet, mitä yhtiöllä oli tarve laittaa konkretiaan, brändi, kotisivut, logojen visuaalinen suunnittelu, sopimus- ja toimitusehdot sekä laitehankinnat. Ja tämä perustamistuen hakeminen oli mun mielestä hyvin selkeä prosessi ja kaikki lähti tosiaan liikkeelle siitä, että otin Leaveri ry:n Sinikka Koivumäkeen yhteyttä, kerron oman liikeideani ja sen jälkeen alettiin keskustella Sinikan kanssa, että miten kannattavaksi rahoittaja näkee novisen toiminnan ja sitten selvitettiin myös, että onko ylipäätään perustamistukea mahdollista hakea ja voiko sitä käyttää suunniteltuihin kokonaisuuksiin. Ja sen jälkeen mä pyysin näiltä valitsemiltani tai haluamiltani tarjoajilta tarjoukset, eli markkinatoimistolta ja
juristitoimistolta sekä sitten laitevalmistajilta heidän palveluista ja tuotteistaan. Ja ne liitettiin tukihakemukseen mukaan ja tukihakemus tehtiin sähköisessä Hyrrä-hakujärjestelmässä. Ja sitten myönteisen päätöksen jälkeen, niin, joka tuli kohtuun nopeasti myös, niin myönteisen päätöksen jälkeen tukea oli mahdollista hakea etukäteen ennakkoon tietty määrä. Ja sen jälkeen niin kahdessa tai kolmessa erässä yhteensä aina toteutuneiden toimenpiteiden jälkeen ja sitten lopuksi loppuraportin hyväksymisen jälkeen. Ja haettavan tuen määrä siis perustui puhtaasti liiketoimintasuunnitelmaan, siihen oman toiminnan yhtiön kannattavuuteen ja siellä oleviin kokonaisuuksiin. Se, mikä oli niin kuin tärkeää huomioida siinä hakuvaiheessa jo, ja mistä Sinikan kanssakin puhuttiin, oli se, että perustamistukea ei voi saada, mikäli hakijalla on myönteinen päätös TE-keskuksen starttirahasta. Ja tämä oli myös tosi tärkeää, että ennakkoon etukäteen kävin keskustelut Sinikan ja muiden asiantuntijoiden kanssa, että tässä ei tullut sitten mitään semmoista ikävää tilannetta. Ja sitten toisaalta yksi merkittävä oli myös se, että hakija yrityksen toimipaikan sijainnilla on myös merkitystä, koska tämä LEADER-raha tulee maaseutuviraston kautta, joten silloin on tarkoitus tukea semmoisia elinkeinotoimintoja, jotka ei ole sijoitettu niin sanotusti kaupunkikeskustan alueelle tai ydinkeskustaan. Ja perustamistukea oli tosiaan mahdollista hakea 5-35 000. Ja sitä sai käyttää kaikkeen muuhun, paitsi yrittäjän omaan palkkaan ja maksulliseen mainontaan. Eli käytännössä justiin noihin osioihin, mitä itsekin käytin. Ja perustamistuki oli tai on 100-prosenttista tukea, eli se ei ole lainaa, sitä ei tarvitse maksaa takaisin, eikä yrittäjällä itsellä tarvitse olla siihen sitä omaa osuutta, mitä esimerkiksi käytännössä muissa julkisrahoitteisissa instrumenteissa aina on. ELYn, Business Finlandin tai TEMin kautta haettavana, niin se on aina se yrityksen oma osuus myös. Ja tuolta LEADERin nettisivujen kautta siitä löytyy tarkempaa tietoa enemmän, ja mä ymmärsin, että Sinikkakin on täällä tänään paikalla, niin varmaan hänkin tarvittaessa voi kommentoida lisää. Ja vähän tähän loppuun ajatuksia, mitä tuon perustamistuen hakuprosessin aikana tuli vastaan ja mitä niin kuin jälkeenpäin huomannut, niin oikeastaan se, että hakee rahoitusta LEADERiltä, ELYltä, Business Finlandilta, TEMiltä tai vaikka suoraan Euroopan komissiolta, niin nämä kaikki noudattaa kutakuinkin samankaltaisia prosesseja ja periaatteita, koska kyseessä on tietenkin julkisrahoitteiset instrumentit tai instituutiot, ja kaikkien keskiössä on oikeasti tämä yrityksen oma liiketoiminnan kehittäminen, eli siihen liittyvä liiketoimintastrategia, jota edellytetään, tai sitten yrityksen yksittäisen kehittämishankkeen toteuttaminen ja siihen liittyvä kehittämisstrategia ja hankestrategia. Eli niin on sitten millä toimialalla tahansa, niin käytännössä jokaisen rahoitusinstrumentin hakemiseen tai hyödyntämiseen liittyy vahvasti se yrityksen oman toiminnan kehittäminen ja liiketoimintastrategian edistäminen hyvin suuntiin. Mut tässä lyhykäisyydessä mun ajatuksia ja kokemuksia perustamistuesta ja sitä tosiaan voi hakea just vastikään perustettu yritys tai sitten noin 3 vuotta yritystoimintaa ylläpitänyt yritys, että suosittelen kyllä hakemaan sitä ja sitä on tosiaan mahdollista saada ihan hyvän kokoinenkin paketti hyödynnettäväksi. Mutta tässä mun osuus, pysyinkö Elina sopivasti vielä aikataulussa? Hienoa, erinomaista. Kiitos Antti, että pysyit aikataulussa ja kiitos erittäin mielenkiintoisesta aloituksesta. Mä tiedän, että välttämättä kaista ei riitä, mutta haluaisitko avata kuitenkin, koittaa avata kamerasi, että osallistujat näkevät myös sinut. Ja me voitaisiin kysyä sitten Sanna Kankaanpäältä, kollegaltani Into Seinäjoesta, että miltä toi chatti näyttää, onko Antille tullut jo kysymyksiä? Katsotaan. No niin, nyt pitäisi näkyä jotakin. No niin. Terve vaan kaikille. Hienoa näkyy. Huomenta myös minun puolesta täältä. Näin mä laitoin kanssa hetkeksi kameran päälle, niin näette, kuka täällä puhuu.
Antille ei suoraan tainnut tulla vielä ainakaan kysymystä, mutta täällä on hyvää keskustelua kyllä ylipäätään näistä rahoituksista ja onko perustamistukea mahdollista hakea olemassa olevalle yritykselle muun muassa. Vielä Sinikka vastailu, että toimivalle yritykselle silloin, kun yrityksen liiketoiminta muuttuu merkittävästi. Täällä tulee niin paljon nyt viestiä, että ihan peittyy mullakin toi chatti tuolla noin. Ja uusi yritys voi tosiaan hakea silloin, kun yritys on yrittäjän ensimmäinen yritys. Eli aiemmin ei ole ollut päätoimisesti yrittäjänä. Ja sitten hyvä huomio Karjalta täällä näin, että yritysten kehittämispalveluita ei voi saada samaan aikaan päällekkäin, kun perustamistukipäätös on voimassa. Joo, no on hyviä huomioita, että ei tule tämmöistä mahdollista päällekkäisyyttä tai sitten, että toinen tukipaketti jäävää sitten tai estää toisen tuen hakemisen, niin hyviä huomioita. Kyllä. No täällä on itse asiassa Antillekin kysymys, että kuinka pitkä aika oli sinun perustamistuen hankeaika? Nyt joutuu pikkusen yrittää muistella mennettä, mutta totani, mä sen yhden sen perustamisvuoden aikana, eli kun syyskuussa 2018 perustin Novisen, niin aika lailla sen vuoden aikana toteutin kaikki toimenpiteet, mutta muistaakseni se loppuraportin hyväksyminen tai sen toteuttaminen meni sitten vielä seuraavalle vuodelle. Mutta niin mä aika nopealla aikataululla vedin kyllä kaikki läpi sitten. Joo. Ja sitten täällä oli kysymystä de minimis tuesta, niin yritysten kehittämispalvelut sisältävät de minimis tukea. Eli de minimis ehtoja pitää noudattaa. Sitten täällä ollaan kiinnostuneita, että mikä perustelu on sille, että ei voi saada perustamistuen rinnalla starttirahaa. Mä en osaa itse tuohon suoraan nyt vastata, mutta jos täällä on TE-toimiston tai ELY-keskuksen asiantuntijoita, niin he varmaan. Täällä on Sinikka itse asiassa täällä näin vastannutkin, että ei tarvitsekaan olla ihan en ole vastannut tuohon. Ei tuohon ollutkaan vielä. Se tulee ihan lainsäädännöstä ja liittyy tuohon EU-lähtöiseen lainsäädäntöön. Ja sinänsä vaikka ne toimenpiteet on ihan eri asioihin, starttiraha on yrittäjän toimeentuloon ja tämä perustamistuki on ostopalveluihin, niin silti ne sulkee tällä kaudella pois toisensa, mutta nämä tulee varmaan oleellisesti muuttumaan tämä perustamistuki 23 vuodesta eteenpäin ja silloin sitten todennäköisesti molemmat on mahdollisia, mutta perustamistuen ehdot on sitten taas vähän toisenlaisia. Mutta tällä hetkellä sille se on lainsäädännöstä tulee ja se on vaan niin. Ja sitten vielä tuohon de minimis tukeen liittyen, niin tämä perustamistuki ei ole de minimis tuki. Sellainen tarkennus täällä oli Sinikalta myöskin. Joo, hienoa, kiitoksia. Hyvä, että tulee keskustelu tuonne chattiin ja jatkakaa vaan kyselyä tuosta perustamistuesta. Sinikka varmaan hetken aikaa pystyy vielä siellä myös vastailemaan ja voidaan itse asiassa siirtyä ohjelmasta eteenpäin. Toi perustamistuki on kyllä erittäin mielenkiintoinen. Se Antinkin esityksen perusteella mahdollistaa tosi paljon asioita ja on kuitenkin sinänsä varmaan helppo hakea. Ja tiedän, että Liiverin porukka on erittäin mukavaa. Sinne kannattaa ehdottomasti matalalla kynnyksellä olla yhteydessä ja varmasti saatte keskustelulla aikaan sitten hyvän sapuloonan kokonaisuuden teidän yrityksen alun kehittämiseen. Mutta hienoa, kiitos oikein paljon Antti. Te saatte kaikki tosiaan Antin esitykseen sitten myös myöhemminkin. Ja voidaan siirtyä ohjelmasta eteenpäin. Mä otan täältä taas sitten ikkunan, jonka mun täytyisi jakaa. Nyt hetkonen, pieni tekninen ongelma. Täältä näin ja
seuraava slaidi. Eli eteenpäin siirrytään ja mennään tuonne ELY-keskuksen yritysten kehittämispalveluiden piiriin. Meillä on itse asiassa 3 nyt seuraavaa keissiä kertomassa nimenomaan tästä yhdestä rahoituksesta, mutta tämä rahoitus on sinänsä niin laaja, se mahdollistaa niin monia eri asioita, joten haluttiin keskittyä tähän sitten vielä enemmän. Kari Välimäki, rahoittajan edustaja, tuossa esittäytyikin meille ja tosiaan Karin yhteystiedot ovat suoraan tässä sitten slaidissa myös esillä ja hän vastailee kysymykseen myös tuolla chatin puolella, jos jää esityksen jälkeen aikaa, niin myös sitten ihan livenä. Anteeksi, tuossa on nyt kyllä tullut mulle vahingossa itse kirjoittanut, niin suuntanumero väärin, 040 pitäisi olla tuo mun puhelinnumero, jos se voi korjata, niin korjaa. Korjataan ehdottomasti. Joo, anteeksi, joo, siihen tuli vahinko. Menee jollekin muulle puhelin. Nyt menee jollekin, joo, älkää soittako tähän numeroon, me korjataan 040. Alkuinen siis Karin puhelinnumero. Mutta meillä on siis Jyrki Rauhala, Neuvonta Rauhala Oy:stä nyt aloittamassa. Rauhalan yritys tarjoaa ratkaisuja myynnin edistämiseen, tiedottamiseen, mainostamiseen ja opastamiseen. Ja tällä yrityksellä on selkeä kehittämispolku yrityksen eri toimintoihin ja selkeisiin suuntiin. Ja näihin eri steppeihin he ovat aina hakeneet sitten erilaisia rahoitusinstrumentteja ja viime vuonna yritys haki sitten tätä ELYn kehittämisavustusta analyysin tekemiseen ja sitten sen jälkeen myös konsultointiin. Eli Jyrki Rauhala, Neuvonta Rauhala Oy:stä voisi meille nyt sitten kertoa lisää tästä heidän kokemuksistaan ELYn kehittämisavustuksesta. Ole hyvä Jyrki. No niin, oikein hyvää huomenta täältä meidän showroom-tilasta ja nyt kun Antti päätti oman puheenvuoronsa kameran auki laittamiseen, niin minä aloitan taas sitten kameran auki laitolle ja panen sen kohta kiinni. Tämä on se maailma, missä me yritämme elää ja toivomme, että täällä mahdollisimman moni asiakas voisi tulla katsomaan näitä meidän tarjoamia esityksiä. Nyt laitan kameran kiinni ja laitan sitten tuon jaettavan esityksen ja taas se vanha klisee, että näkyykö? Kyllä näkyy, jos haluat vielä laittaa sen diaesityskohdan laitan päälle. Laitan sen tuosta. Nyt näkyy täydellisesti. No niin. Eli lyhyesti, mistä on kysymys? Eli on liiketoimintanimi S-Media. Ja taustalla on Neuvonta Rauhala Oy, joka on tietojärjestelmien osalta aloittanut liiketoiminnat täällä Etelä-Pohjanmaalla noin 30 vuotta sitten. Ja tuossa 90-luvun puolessa välissä, kun liikevaihtoverojärjestelmä muuttui, niin me yhdistimme kahden yhtiön liiketoiminnat yhdeksi. Ja sitä jatkoi sitten Rauhala Yhtiöt Oy, josta sitten irtauduin pois sukupolvenvaihdos toimenpiteiden yhteydessä 2000-luvun loppupuolella. Ja 2013 tuli uusi kipinä, että haluaisin vielä jotakin tehdä, kun tuntuu, että tämä yritystoiminta on niin kovin mielenkiintoista ja tämä IT-ympäristö kovin mielenkiintoista, kun olen tälle alalle tullut vuonna 1975, eli olen tässä nyt touhunnut 46 vuotta. Ja nyt jos katsotaan sitten sitä, että mistä lähdettiin liikkeelle 2013, niin me aloitimme näiden infonäyttöjärjestelmien markkinoinnin. Meillä on tällä hetkellä 2 Suomessa kehitettyä järjestelmää, jotka ovat omalla sektorillansa markkinajohtajia Suomessa. Sitten sen kanssa touhuttiin jonkun matkaa ja vuonna 2019 lähdimme sitten pohtimaan, että minkälaisella teknologialla tänä päivänä työskennellään organisaatioiden neuvottelu- ja kokoustiloissa. Ja lähdimme pohtimaan niitä kysymyksiä, miten niitä voitaisiin modernisoida, uudistaa. Ja vastaavasti taas sitten tuossa viime vuoden puolella havaitsimme, että
organisaatioissa on eri kiinteistöjä ja siellä on useammassa paikassa ääne- ja kuvankäsittelyyn olevia ratkaisuja ja näimme, että on tarpeellista myös lähteä pohtimaan, miten AV-verkkoa, eli meillä tietojen käsittelyssähän on tuttu termi dataverkko, minkä avulla tietoja välitetään. Tämä AV-puoli on ollut sen verran lapsen kengissä, että ne ovat olleet yleensä käsittelyltään paikallisia ja nyt varsinkin tämmöisenä korona-aikana ja tästä eteenpäin olevan aikana joudutaan pohtimaan sitä, että miten tätä äänen ja kuvan käsittelyä kiinteistössä halutaan käyttää niin, että jos me pidämme tässä tilassa vaikka kokouksen ja sitä seuraa sitten meidän kahdessa muussa tilassa muita ihmisiä, niin miten se systeemi saadaan järkevästi kaikkien ulottuvuuteen. Ja sitten siitä astetaan niin kuin eteenpäin. Tämän vuoden puolella on nähty tarpeelliseksi lähteä miettimään tällaista tuotteistamistasoa, eli käytämme tämmöistä termiä kuin AVAS, modernit AV-laitteet kätevänä palvelupakettina. Eli ideana tässä on se, että lähdetään katsomaan se taso, millä neuvottelutilat halutaan teknisesti toimivan, ja sille annetaan toimivuustakuu, ja sen jälkeen asiakas maksaa sitä yhden tietyn summan per kuukausi, millä se systeemi saadaan niin kuin toimimaan. No sitten jos mennään niin tästä niin kuin eteenpäin, niin kun näitä asioita lähdettiin pohtimaan, niin havaittiin muutamia ongelmia. Eli silloin vuonna 2019 keskityin nyt näihin neuvottelu- ja kokoustila-asioihin, koska täällä se pääpaino on nyt näissä meidän kehittämistoiminnoissa. Huomasimme sen, että yleisesti laitekirjo on merkittävän suuri. Laitetarjontaa on paljon, mutta menetelmät ovat puutteellisia, ne ei ole tuotteistettuja. Eli tapa, miten niitä voitaisiin parhaiten hyödyntää. Ja kun tarkasteltiin perinteistä neuvottelutilaa, niin havaittiin, että siellä tekniset laitteet ja yhteensovittamisongelmat oli varsin hankalia. Ja tietoturvaongelmat myös olivat monessa tavassa vähän jääneet pohtimatta. Ja käytännössä tarkoitti sitä, että teille varmasti jokaiselle on tuttuja kokoustapahtumia, että tullaan kokoustilaan, tuodaan oma laite sinne, että sillä pystyy esittämään sinne kuvapinnalle, oli se projektori tai oli se näyttö, niin ensimmäisenä kysytään, että onko minulla täällä sopiva adapteria, millä mä voin tämän koneen liittää tähän neukkariverkkoon. Langaton kuvansiirto oli aika monessa paikassa tuntematon käsite ja audio eli äänen hyödyntäminen lähes nolla. Ja kun tähän sitten niin toista vuotta sitten Microsoft antoi vielä oman mausteensa tästä videoneuvottelupaineista, kun se kohteliaasti ilmoitti, että Skype for Business lakkaa tämän vuoden heinäkuun viimeinen päivä ja toi tilalle Teamsin, niin me tuotiin uusi teknologia jo olemassa olevaan ympäristöön ja näiden yhteensovittamisessa oli selkeästi probleemia. No mitäs me päätettiin tehdä näiden ongelmien poistamiseksi? Teimme suunnitelman tuotteistamisesta ja sen toteuttamisesta loppuvuodesta 2019. Ja teimme noin 40 000 € investoinnin näihin tiloihin, missä me voimme näitä meidän ratkaisumalleja käydä asiakkaiden kanssa läpi. Tavoitetila meillä on, että meillä vierailisi noin 5-9 yritys viikko, jonka pohjalta lähdemme sitten katsomaan, että onko tässä meidän ajatuksessa jotakin juonta, millä me nostetaan sitä toiminnallisuustasoa siellä asiakkaan organisaatiossa. Ja samalla tämä toimii myös laboratoriona meille. Miksi laboratoriona? Niin tämä 2 vuoden tausta on osoittanut sen, että ei ole yleistä tietämystä niin, että sitä voisi tuolla vain hankkia, vaan me ollaan lähdetty siitä, että learning by doing. Eli tehdään itse, testataan itse, kokeillaan itse, katsotaan mitkä menetelmät toimii ja mitkä operaatiot toimii. Me aloitimme näissä tiloissa tai siirrymme näihin tiloihin reilu vuosi sitten, helmikuun alussa 2020. Kerittiin mennä 1,5 kuukautta, niin korona iski. Ja Framilta tuli ystävällinen kirje, että ove kiinni ja väki pihalle. Ja tämä oli kova kuolinisku sillä tavalla tähän ajattelumaailmaan, että olimme päättäneet nämä kaikki elementit, mitä tässä on suunniteltu ja läpikäydä, rahoittaa niin sanottuna omana tulorahoituksena, niin kuin minulla on ollut tapana aikaisemmissakin yrityksissä tehdä. Eli tämmöisen yhteiskunnan rahan käyttäminen, hyödyntäminen tai tutustuminen on tuntunut aina vähän vieraalta, mutta nyt asenne on toinen. Palaan siihen tässä vähän myöhemmin. Ja
Ja sitten jos mennään vielä nopeasti eteenpäin, eli mitä me päätettiin tehdä? Me haimme ja saimme eilen yrityksen kehittämisavustusta niin, että me pystymme jatkamaan meidän kehityssuunnitelmia ja toteutuksia. Tässä häiriötilanteessa koronasta johtuen jätimme hakemuksen 9. päivä vuosi sitten ja saimme päätöksen toukokuun 25. päivä. Me haettiin 40 000 ja saimme 17 600. Ja tässä sitten vuoden 2020 syksyn aikana tiedustelimme Karilta mahdollisuutta lähteä saamaan tämmöistä kehittämisavustusta. Ja siihen suhtauduttiin tähän meidän toimintamalliin erittäin suopeasti. Ja sitten Elyllähän on valtava määrä kullekin toimialalle fiksuja hienoja konsultteja. Ja tästä ryhmästä me valitsimme itsellemme konsultiksi Ilkka Sillanpään Tampereelta. Ja hänen johdollansa sitten suoritettiin ensin yrityksessä analyysi, joka valmistui 1.12.2020. Ja sen pohjalta niitä kehittämisen painopistealueita tänne kehityssuunnitelmaan, johon saimme sitten Elyltä, eli Karilta hyväksynnän joulukuun 3. päivä. Kuten huomaatte, niin tässä on kaksi Elyyn päin olevaa yhteydenottoa. Päätöksentekoprosessi on ollut molemmissa erittäin suotuisa, erittäin nopea, erittäin joustava. Ja niin kuin sanoin, niin kyllä tänä päivänä, varsinkin tämän tyyppisessä tilanteessa, missä olemme itse olleet, niin on ollut äärimmäisen tärkeää, että meillä yhteiskunnasta tällaisia instrumentteja löytyy, koska muuten tämä tarkoittaa sitä, että kaikki me toimisimme varmaan nyt jossain muualla. Meillä on nyt mahdollisuus näiden elementtien avulla viedä niitä tahtotasoja eteenpäin. No, mitä hyötyä tästä rahoituksesta meille sitten kaiken kaikkiaan on ollut, niin kuin sanoin, niin siellä koronakriisissä me haettiin 40, saimme 17 600, ja tämä oli sillä tavalla äärimmäisen tärkeä raha, koska se painottui nimenomaan näiden palkkamenojen kuittaamiseen siten, että me pystymme tuotteistamaan ja kehittämään niitä keskeisiä asioita, mitä varten tätä kokonaisuutta aikana lähdettiin hakemaan. Me saimme erittäin hyvän analyysin ja lähdimme sitä kehittämään, ja itse analyysi maksoi meille 60 euroa, se oli 2 päivän mittainen jakso. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, Kari varmaan sitten oikaisee mua, niin jos ei olisi korona-aikaisesta elyn tuesta kysymys tältäkin osin, niin silloin tuo summa olisi liki 500 euroa. Ja sitten nämä konsulttielementit tarkoittaa sitä, että meillä on sama konsultti käytettävissä sitten kesäkuun loppuun saakka. Sillä tavalla, että se on sitten meidän omakustannus 150, eli kaiken kaikkiaan tämä Elyn kehittämispalvelu konsultoinnin kautta maksaa meille 210 euroa, kun se normaali säädösten mukaan 7 × 2,5 olisi siellä sitten huomattavasti suurempi. No mitä me tämän konsultoinnin avulla pyritään nyt kehittämään, niin on se prosessi, mikä on nyt aloitettu, eli tämä palveluportfolion operointi, eli miten tuotteistetaan ja kehitetään tätä niin sanottua AAVAS-järjestelmää, eli Neukkari AAS-service-systeemiä. Siihen kuuluu myös asiakkaiden segmentointi ja fokusoituminen tiettyyn asiakassegmenttiin. Ja sitten tämä digitaalisten markkinoiden kehittäminen ja taloudellisen tilanteen parantaminen. Nämä ovat niitä painopistealueita. Ja siinä mielessä minulla ainakin itselläni on kovat odotusarvot näihin asioihin. No tavallaan tähän toiseksi viimeiseen kohtaan tai oikeastaan tuohon koko kehittämiskohteeseen nyt sitten vielä tutkimme yhdessä Ilkan kanssa ja Elyn keskuksen osalta, että onko meillä mahdollista hakea lisärahoitusta tässä olevan menettelytavan kautta, ja tämmöinen yrittämisen kehittämisavustus on mahdollista hakea tuolla aika-akselilla, ja sillä tavalla se on niin kuin, olisi meille äärimmäisen niin kuin tärkeä, koska nimenomaan tämän palvelukonseptin hiominen edellyttää tiettyjä toimenpiteitä kaiken kaikkiaan, mikä tässä asiakokonaisuudessa on. Yhteenvetona vielä lyhyesti, olen 2 minuuttia ja 30 sekuntia ylittänyt puheenvuoroaikani, niin sillä tavalla, että nöyrä kiitos Elylle ja nöyrä kiitos siitä joustavuudesta ja sitä tehosta, millä olette näitä asioita käsitelleet. Tiedän, että paineita varmaan tämmöisen aikana on ollut merkittävästi. Mutta ilman tätä yhteistyökuviota niin ei oltaisi tässä tilanteessa. Mielenkiintoista tässä on se, että nyt me ollaan oltu niin kuin omassa pilttuussamme, olemme omassa pilttuussamme vielä jonkun aikaa,
Ja nyt me emme sitten ihan tarkkaan vielä osaa niin kuin arvioida, että miten markkinat vastaa tähän meidän huutoon, mitä ollaan niin kuin ajateltu. Eli tavallaan semmoista testausta ei voi tehdä, mutta sillä tavalla olen hyvillä mielin, että kun olen sitten kuulostellut tämän aika-akselin aikana sitä, että miten tämä maailmalla tämmöinen ajattelu niin kuin kohdataan, niin se on varsin positiivisessa suunnassa. No tähän semmoinen kevennys tähän vielä loppuun, että tämä Etelä-Pohjanmaahan on vähän sellainen vaikeampi tontti, kun täällähän on lähtökohtana se, että kaikki pitää ostaa omaksi, että mitään ei voi ostaa palvelun eikä vuokrata. Että se on köyhyyden merkki kulman mukaan, mutta kyllä se tästäkin sitten rupeaa niin kuin vielä niin kuin paranemaan. Kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja jään odottamaan sitten mahdollisia kysymyksiä. Haluanko Elina kommentoida pari lyhyttä asiaa? Joo. Joo, kiitos Jyrkille erittäin hyvästä esityksestä. Anteeksi Jyrki, vielä korjaan sen verran, että tuon yrityksen kehittämispalvelu, mitä sä sait tuon Ilkka Sillanpään kautta, kehittämisavustus. Tuo kehittämisavustus on erikseen nyt sitten, mitä voi hakea React-EUn muodossa tai sitten normaalina kehittämisavustuksena kyllä, ja se React-EU-haku on nyt vain lyhyt pätkä, mutta normaali yrityksen kehittämisavustus on sitten oma lukunsa, josta voi sitten kertoa erikseen joskus. Ja sitten tuo hintataso, niin se oli tosiaankin, se satui siihen saumaan, kun meillä oli puoli vuotta korona-alennusmyynti näissä palveluissa, se oli 30€ päivä kaikki konsultointi, mutta nyt se on tällä hetkellä tosiaan normaali hinnassa, mutta se on silti 70% subventoitua palvelua, ja se on tosiaankin 300€ päivä se konsultointi nyt tällä hetkellä se hinta, mutta se on erittäin subventoitua palvelua ja erittäin korkealaatuista, eli se on hyvää palvelua tarjolla, että tämmöinen pieni korjaus, mutta kiitos Jyrkille hyvästä hienosta esityksestä. Kyllä, kiitoksia oikein paljon. Ja onko tuolla meidän chatin puolella sitten tällä hetkellä kysyttävää tai kommentoitavaa? Sanna, voitko nopeasti vilkaista? Joo, siellä Jyrkille ei suoraan ole osoitettu. Täällä on React-rahoituksesta jonkin verran laitettu. Johanna Uusson on laittanut täällä näin viestiä, että voitte sieltä katsella, ja sitten täällä on rahoittajille tämmöinen kysymys, että millaisia tukimahdollisuuksia on pienten yritysten digitalisaation edistämiseen, niin tuleeko nopeasti tähän vastausta vai laitatteko sitten? No, muun muassa yritysten kehittämispalvelulla voidaan aloittaa digitalisaation tarpeiden selvityksellä ja niin edespäin, ja voin kertoa lisää mielellään tämän jälkeen, tämän tilaisuuden jälkeen, kun on paremmin aikaa. Joo, tilaisuuden jälkeen on mahdollista kyllä jäädä sitten myös linjoille keskustelemaan, että varmaan muutama rahoittaja ehtii jäämään pariksi minuutiksi, että jos haluatte vielä sen jälkeen kysellä. Aika pidemmäksikin aika. Voitaisiin mennä eteenpäin. Meillä on vielä kaksi yritystä tässä jäljellä. Jatkakaa mielellään kyselyä tuolla chatin puolella. Ja meillä on seuraavana Tuomas Takala kertomassa sitten myös tästä ELY-keskuksen yritysten kehittämispalvelusta, mutta sitten Tuomas on taas saanut ELYltä konsultointia tuotannon laatujärjestelmiä, on myös sitten koulutuksissakin mukana. Eli tämä sama rahoitusinstrumentti mahdollistaa myös koulutuksia. Ja Tuomas Takala, eli Takalan konepaja Oy:stä, on tämä yritys erikoistunut erikoismetallien hitsaukseen. Metallialan osaaja, tekee monipuolisesti erilaisia hitsaus- siis ja asennustöitä täällä Seinäjoella ja ovat myös BMW-painotteiden korjaama. Ja tosiaan Tuomas Takala, ole hyvä. Mä jaan täältä sun slaidit sitten. Kerrothan, kun haluat aina seuraavan slaidin esille, niin minä täältä sitten klikkailen. Koitetaanpa ottaa tuosta myös sitten koko ruudun tila. Ja kertokaa, ellei esitys näy teille päin. Mä tällä hetkellä jaan tätä mun omalta koneelta, joten en näy sitten enää Teams-näkymää. Onko Tuomas teillä linjoilla? Kyllä, valmiina ollaan. Hyvä. Ole hyvä, voit aloittaa. Elevä. Elikkä nimi on Tuomas Takala ja tullaan Takalan konepaja Oy:stä. Me ollaan 10 vuotta sitten vähän rapia perustettu sellainen yritys kuin Metal Deco. Ja sen päätoimiala on tuo alumiinihitsaaminen ja sen haasteiden selättäminen. Ja muidenkin sitten myöhemmin tuli rosteria ja dupleksia ja titaania kuvioihin mukaan. Ja
pikkuhiljaa toiminta sitten kasvoi. Ja tuota, nyt sitten tämä korona teki omat tehtävänsä ja niistä tuonnempana. Eli tuota, pääpaino meidän tuotannossa on tällä hetkellä elintarvike- ja kemian teollisuuden laitevalmistajien hitsautuissa komponenteissa. Eli meiltä 90% tulee meidän tuotannosta niin kuin ihan hitsaamisesta ja kokoonpanotyöstä. Ja monesti meidän asiakkaat tänä päivänä haluaa vielä ostaa itse myös materiaalit, eli tulevaisuudessa me yritetään painottaa meidän tuotantoa siihen, että me pystyttäisiin tarjoamaan paremmin niin kuin avaimet käteen periaatteella näitä komponentteja. Ja tosiaan tuota, meidän toiminta on kasvanut nyt koko ajan aika voimakkaastikin aina välillä. Ja tuota, tuossa mentiin 10 vuotta sillä lailla aika hienolla ajatuksella, eli tuota, että kyllä sitä kerkiä näitä sertifikaatteja ja sellaisia sitten miettimään tuonnempana. Ja muutenkin niin kuin kaikki se oma kouluttautuminen niin jäi aika pitkälle tuonne tekemisen jalkoihin, ja nyt sitten viime vuosi avasi monellakin tapaa silmiä. Ja nähtiin sitten tuota selkeästi, että me, jos me verrataan vielä kasvaa ja kehittää tätä meidän toimintaa, niin meidän ehdottomasti pitää saada määrättyjä sertifikaatteja voimaan, että me päästään edes neuvottelupöytiin tämmöisten meidän tulevien asiakkaiden kanssa. Ja sitten tuota, ei niistä nyt haittaa ole meidän nykyisillekään asiakkaille. Ja sitten on 10 vuotta tosiaan mietitty, että kuinkahan semmoinen sertifikaatti oikein tehdään. Ja no, sitten 19 vuoden lopussa tuli tuota mulle henkilökohtaisesti ensimmäinen talousihminen töihin. Ja tuota, hänen kanssa sitten ruvettiin vähän pähkimään, että mitäs jos tehtäisiin tuommoinen 9-tonninen niin voimaan meille niin kuin pohjalle. Ja voidaan siihen sitten sisällyttää muita jatkossa, auditoida muita sertifikaatteja. Ja tuota, Sini sitten, mun sihteeri, meinas, että otetaan sitten, kysytään tuota rahoitusta siihen sitten myös elyn puolesta, että minkälaisia palveluita niillä olisi käytössä niin kuin tähän suuntaan. Ja tuota, sitten siinä vähän Välimäen Karille tuota soittelin ja selvitettiin asiaa, niin siihen onnistuikin tosi hienosti saada noita konsulttipäiviä. Ja me saatiin sitten nopealla aikataululla tuota päätös ELY-keskuksesta ja päästiin aloittamaan tuota sitten tällainen niin kuin kartoitus, että kuka valitaan meille kumppaniksi tämän sertifioinnin toteuttamiseen. Ja kyllä se aluksi vähän meinasi olla tuota sellainen pitkän sitkiä homma, kun haastattelin näitä muita yrityksiä, jotka oli itse tehnyt sertifikaattia, niin niillä oli mennyt niin kuin tosi pitkiä aikoja siihen, että ne oli saanut esimerkiksi tämän 9001 niin kuin käyttöön. Ja no sitten kun oltiin tehty nämä tunnustelut näiden tuota, konsulttien kanssa, niin kävikin ilmi, että meidän tapauksessa niin ei olekaan aivan mahdoton homma. Ja no sitten tuli tammikuulla, kun päästiin aloittamaan tämä tuota, työ varsinaisesti ja näiden järjestelmien käyttöönotto ja niin kuin opettelu, että kuinka näitä oikein niin tehdään, niin kävikin ilmi sitten, että meille tosiaan on aika yksinkertainen homma siinä mielessä tehdä nämä voimahan. Ja sitten päätettiin vähän laajentaa tätä meidän repertuaaria, eli me ollaan hitsaava yritys, niin me sitten haluttiin, että olisiko joku hitsaussertti sitten myöskin, ja mietittiin tuota 3834, mikä on niin kuin hitsauksen sellainen yleinen laatusertifikaatti. Ja no sitten ajateltiin, että no mennään näillä, että vitsi kun nämä saataisiin nyt kesähän mennessä painettua. Ja no sitten tuli johonkin vaiheessa helmikuuta mieleen, että ei se ympäristösertifikaattikaan nyt varmaan oikein paha olisi, niin kuin, että päästäisiin Wärtsilän kanssa neuvottelemaan. Ja
sitten tuli vielä tämä 10-90 alumiinille, eli kantavien alumiinirakenteiden CE-merkintäoikeus. Niin me saatiin nämä kaikki 4 sertifikaattia sitten puristettua vähältä 1,5 vuoteen niin kuin valmiiksi ja auditoitua ja ilman tällaista ulkopuolista todella pätevää konsulttia, niin ei tästä olisi kyllä tullut mitään, eikä meillä olisi vieläkään varmaan ainuttakaan plakaatia seinällä. Ja tosiaan tuo oli aika mahtava homma, tuo Elyn tuki, eli ne on normaalisti tällainen konsultti maksaa sen 1,000 päivältä, niin meillä oli alkuvaiheessa vain tuo 30% ja sitten se hinta sille koulutukselle, eli huomattava alennus tähän niin kuin saavutettuun hyötyyn nähden. Ja sitten nämä kun saatiin tosiaan valmiiksi, niin sai vähän huokaasta helpotuksesta ja päästiin tosiaan uusien asiakkuuksien kanssa edes yhteyteen. Ja kyllä niin kuin aika voimakkaasti oltiin sitä mieltä, että miksei me vain ollut aiemmin jo tullut lähdettyä niin kuin tekemään näitä asioita, että oltaisiin taas vähän pidemmällä jo meidän kilpailijoiden silmissä ja muutenkin asiakkuuksia olisi vähän saatu enemmän sitten ehkä jo lämmitettyä. Ja tuossa sitten loppuvuodesta, kun oli puhetta, että muitakin instrumentteja oli käytössä, niin loppuvuodesta sitten vielä ilmoittauduin tuollaiselle kasvunjohtamisen kurssille, minkä toimitusjohtajakoulu järjestää. Ja siihen me saatiin kans Elyn tuki. Ja tuskin olisi koskaan tullut lähdettyä noinkaan kalliille koulutukseen, että ilman tuen suomaa etua sitten, että siitä oli myöskin niin kuin tälle muulle meidän yrityksen kehittämiselle niin valtava etu sitten tähän kasvuun ja erilaisten budjetointiin ja strategian luomiseen, niin kyllä suosittelen kaikille lämpimästi, että ainakin kartoittaa, että mitä mahdollisuuksia olisi niin kuin saada avustusta, että kun ei ainakaan meillä tuo raha niin kuin oikein aumaa tuonne tilille raakasti, niin kyllä nämä niin kuin valtavasti auttaa ja kehittämään näitä yrityksiä. Hienoa, kiitos Tuomas. Teidän tarina on kyllä hyvä esimerkki siitä, että miten kannattaa vaan aktiivisesti kysellä muiltakin yrityksiltä, että mitä rahoituksia he ovat muut hakeneet ja miten kokeneet tosiaan tuon hyödyn ja ottaa tosiaan ihan yhteyttä, että selkeätä lisäarvoa ne kuitenkin toimintaa ja kehittämiseen on teillekin tuonut. Joo, kyllähän tuo konsulttien maine on ainakin meidän alalla jotenkin ehkä osaksi pilattukin niin kuin joidenkin toimijoiden puolesta, mutta nämä konsultit, mitä meillä on ollut käytössä, niin on kyllä niin kuin, ne on oikeasti ollut niin kuin hyviä ja niistä on oikeasti saatu todella iso apu, että ei ole kaikkia tarvinnut itse opetella. Nämä konsultit on kovan kilpailutuksen kautta valittu ja kaikki nytkin on uusia valittu 740 pitkän valintaprosessin jälkeen ja koulutustaso on kova ja kokemusta pitää olla ja heidän tekemistään valvotaan koko ajan. Me pyydetään palautetta ja meillä kiertää kollegojen kesken tieto, jos jollakin jotakin ongelmia, niin niihin puututaan välittömästi, että se on niin kuin, palaute on 93% suosittelevaa näistä puolueettoman kyselyn toimista, joka tehtiin viime vuonna, niin 93% käyttäjistä suosittelee palvelua muillekin, että se kertoo ehkä siitä, että nämä on tiukan valvonnan alaisia nämä konsultit, niin ei pääse siitä ihan helpolla sitä puuhastaan. Me edellytetään raporttia ja raportit katsotaan läpi ja keskustellaan, jos on jotakin keskusteltavaa ja asiakkaat saa aina valittaa, jos on jotakin valittamista. Joo, kyllä. Kari, täällä on muuten yksi kysymys nyt sitten chatissa, että miten usein ja kuinka monta kehittämispäivää yrityksen on mahdollista saada?
3 vuoden aikana asiakas voi saada kehittämispalvelun konsultointia 15 päivää tällä alennetulla hinnalla. Sitä ennen voidaan tehdä analyysi, joka on 1 päivä ja se ei kuulu siihen 15 päivään, vaikka se on sen lisäksi. Ja se voi olla jopa 2 päivää, niin se analyysi. Ja sitten nämä koulutuksiin liittyvät päivät, ne on 10-päiväisiä koulutuksia. Ne ei vähennä vähäkään, vaan ne on lisäksi tähän 15 päivää. Ja niihin sisältyy aina niin kuin Tuomaksellakin, niin 2 päivää konsultointia siihen 10 päivän koulutukseen. Ja sekään ei ole pois siitä 15 päivästä, vaan se on siihen lisäksi. Että tässä on niin kuin tavallaan mahdollista saada kyllä 3 eri koulutusohjelmassa on kaikissa tämä 10+2 päivää, niin on mahdollista saada kyllä paljon apua yritykseen 70% subventoidulla hinnalla, näin lyhyesti sanottuna. Joo, tosi hieno juttu kyllä. Ja hei, kiitos Tuomas tosi paljon, kun tulit tähän meidän tilaisuuteen kertomaan sun tarinan. Ja jos haluat myös jäädä sitten langoille tämän esityksen tai tilaisuuden jälkeen, niin voidaan ottaa vielä sitten muitakin kysymyksiä. Ja kiitos. Joo. Tuomas. Kiitosta vaan kaikille ja kiitos Kari ennen kaikkea sulle, että jaksoit jo monta vuotta ennemmin käydä alihankintamessuilla nyppimässä hiasta, että olisiko meitä tarpeita koulutuksia. Sitä vaan, että siellä käydään, että kysellään asiakkaan. No niin. Kiitos Tuomas. Toimintaa. Kiitoksia. Ja sitten vielä tämä ihan sama kyseinen rahoitusinstrumentti mahdollistaa myös innovaatioiden kaupallistamiseen tukea. Meillä on nyt sitten Pasi Rajamäki Kylpyhuonemarket Rilipronto Oy:stä vielä kommentoitamassa tähän näiden Jyrkin ja Tuomaksen storien perään myös sitten omista kokemuksista myös tästä Elyn kehpa-rahoituksesta. Elikkä kerrokko vähän lyhyesti, Pasi, että mikä sun se keissi oli, mihinkä sä hait sitä rahoitusta ja mitä se sulle mahdollisti? Joo, huomenta vaan kaikille tosiaan Rajamäen Pasi. Yhtiöhän on vanha Oy Rilipronto, mikä nyt tuskin kellekään sanoo mitään. Nimen taustalla on aika hauska historia, mutta mihin nyt näitä palveluita käytettiin, niin nivoutuu meidän aputoiminimeen Kylpyhuonemarkettiin, joka myy tietysti kylpyhuonetarviketta ja uima-altaita, ulkoporealtaita, kylpytynnyreitä. Ja tämä keksintö tavallaan juontaa jo noin 3 vuoden takaa historiansa, kun itsekseni olin lämmittelemässä paljua tuleville vieraille ja räntäsateessa tikunnokassa paistelin makkaraa paljun kamiinassa, niin tuli vaan mieleen, että kai tähän on joku niin kuin helpompikin ratkaisu olemassa, ja sitten rupesi takaraivossa pyörimään semmoinen uuni, mikä liitetään siihen paljun kamiinan hormiin, kun sieltä nyt lämmintä tavaraa tulee harakoille lämmityksen yhteydessä, ja sitä mä sitten siinä lähdin työstämään omin voimin, ja tosissaan 3 vuotta siinä meni, erilaisia variaatioita tehtiin, ja niitä sitten valmistajan toimesta testailtiin ja läheteltiin meille malleja, kunnes sitten saatiin tuo viimeinen versio itse asiassa lokakuussa viime vuonna sillä tavalla, että se osoittautui toimivaksi. Ja niin kuin Jyrki tuossa sanoi, Pohjanmaalla ollaan, niin apua ei yleensä kysellä. Ja tosissaan tuossa tuotekehityksessäkin olisi ollut jo hyvä vähän kääntyä insinööri-ihmisten puoleen, mutta hyvä siitä nyt tuli, niin kuin tällä suunnalla on tapaa tulla. Sitten se oli niin kuin selvä, että tuote täytyy suojata joka tapauksessa. Ja itse tietysti tein EU-mallisuojaukset sille, mikä nyt oli loppujen lopuksi aika semmoinen simppeli homma. Ja sitten mä lähdin tekemään hyödyllisyysmallisuojaa, tein siitä hakemukset, mutta sitten sieltä soitti virkamies hyvin pian takaisin, että täällä on aika paljon puutteita täällä sun hakemuksessa, että me ei pystytä käsittelemään tätä. No siinä vaiheessa sitten mä soitin Intoon, kiitos vaan, Juffilan Eevan sain kiinni ja Eeva sitten laittoi mulle linkkejä, Karin linkin ja sitten tonne laittoi myös jo niin kuin tämmöisestä innovaation kaupallistamisen ja suojaamisen yhteistyökumppaneita, eli sain Peregrinen linkit jo myös. Ja sitten mä soitin Karille siitä ja samaan aikaan kyllä soittelin jo sitten tuonne Anssimäelle, tuonne Peregrinellekin, että miltä tämä vaikuttaisi.
ja siitä sitten lähti etenemään. Ja aikataulu oli nopea. Meillä oli jo niin kuin tuotannossa erä, mikä oli tarkoitus saada joulumyyntiin, ja mentiin marraskuun puolta väliä. Ja erän piti olla valmiina joulukuun alussa. Eli tämä meni käytännössä sitten kolmessa neljässä viikossa läpi koko keissi. Eli todella nopea aikataulu. Kyllä joo, todella hienosti toimi, että ammattilaisia. Kyllä. Eli suosittelisit kyllä kyseistä rahoitusinstrumenttia muillekin. No mä suosittelisin joo ja mieluummin ajoissa, että se ei mene tommoseksi, että ja. Se tosissaan, että tämäkin mä oon yrittäjänä ollut 88 vuodesta lähtien. Mm. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä käytin näitä meidän yhteiskunnan palveluita, että vähän se kynnys on suuri lähteä sitten katteleen, että se on se minä itse mentaliteetti kuitenkin vähän vaivaa, että niin. Tuossa vaiheessa täytyy nostaa kädet pystyyn, se patentointi tuotteelle, se oli semmoinen maailma, että ei pysty. Kyllä. Joo, tässä innovaation kaupallistamisosuudessa nyt uuden kilpailutuksen jälkeen on kaikki Suomen parhaat patenttitoimistot käytettävissä, ja Bergren on yksi niistä, ja Anssi Mäki on tosiaan sieltä ollut käytössä tässä tapauksessa, ja asiakashan saa valita sen konsultin sitten siitä kilpailutusta joukosta, jota on kyllä nyt kaikkiastaan siinä palvelu 740 nyt, että siellä on asiakkaan valinta niistä kilpailutuista kussakin aihealueessa, niin se on näin. Kyllä, niin Pasi juuri teki ja niin kuin pitikin tehdä, että soitteli itse etukäteen ja sitten vaan homma liikkeelle. Kyllä joo, meillä se taittuu oikeastaan ihan sen takia, kun on Seinäjoella toimisto ja kuitenkin vähän tämmöinen vanhan liiton ihminen, että kyllä mä oikeasti tykkään kasvotustakin tavata tänäkin aikana. Niin. Ne ihmiset, jotka sitä asiaa hoitaa, että mutta kyllä. Tosiaan niin hienosti sujuu. Ja varmaan niin kuin semmoista viestiä muille rahoituksia miettiville se, että näitä rahoitusinstrumenttien nimiä ei tarvitse todellakaan niin kuin muistaa, ei tarvitse tietää, että mitä niin kuin kysyä, koska ne rahoittajat kyllä sitten kertoo, te yhdessä saatte funtsia aikaan sen parhaimman rahoitusinstrumentin, mikä just sun keissiin sopii, että niitähän on valtavasti muitakin rahoituksia kuin nämä, mitä me ollaan tänään käyty läpitte. Ja meillä on itse asiassa Antti Ahonen Business Finlandilta voisi myös huikata tähän väliin, että oikeastaan tähän Rajamäen Pasin keissiin, tähän innovaatioon liittyen, on myös Business Finlandilla tämmöinen innovaatioseteli, jota voisi itse asiassa hakea. Ja ehkä Pasi, se voisi olla sullekin myös sitten ehkä potentiaalinen rahoitusinstrumentti. Kuunnellaanko, jos Antti Ahonen on meillä linjoilla täällä paikalla, että voisiko Antti tulla kommentoimaan? Joo, tervehdys vaan minunkin puolesta. Joo, meillä on Business Finland on tämmöinen innovaatioseteli. Ja tämä on tarkoitettu justiin niin kuin PK-yrityksellä on tämmöinen uusi kansainvälistä kasvupotentiaalia omaava tuote- tai palveluidea. Ja sen arvo on tämmöinen 6200 euroa, eli se on niin kuin verottomana 5000 euroa. Ja siinä on niin kuin 1000 euron niin kuin oma vastuu osuus ja sitten 4000 on sitten se tuki, joka maksetaan suoraan sille ulkopuoliselle palveluntarjoajalle. Ja täällä on myös mahdollisuus niin kuin ostaa erilaisia palveluita juuri tähän niin kuin uuden idean niin kuin kaupallistamiseen liittyviin niin kuin asioihin. Että, monta kertaa tämä on niin kuin justiin jossakin tässä alkuvaiheessa nämä kehpat parempia sitten tavallaan niin kuin meillä, kun me puhutaan niin kuin yrityksistä, niin siinä yrityksessä pitäisi olla sitten niin kuin työntekijä vähintään. Mutta että tämähän on nyt kans tarkoitettu justiin tämmöisen niin kuin idean niin kuin kaupallistamiseen liittyvien niin kuin asioiden niin kuin selvittämiseen tai uuden tietojen osaamisen niin kuin hankintaan. Juuri, että miten tämä idea niin soveltuvuus, minkälaisille markkinoille, mitä se idean pitäisi pitää sisältää, jos sitä lähdetään niin kuin markkinoimaan, mihinkä kaikkeen se pitäisi liittyä, erilaisia käyttötilanteita, mitä mahdollisuuksia siinä on sillä
niin kuin sillä bisneksen teossa ja sitten just niin kuin kaikenlaisia niin kuin tämmöiset rajoitteet. Ja paljonhan täällä esimerkiksi niin kuin tehdään justiin tämmöisiä niin kuin selvitysluontoisia asioita esimerkiksi juuri näihin, mitä taaskin tuli tuohon tähän patentointiin liittyviin niin kuin asioihin esimerkiksi. Eli tämäkin on tämmöinen niin kuin yksi vaihtoehto tähän innovaation niin kuin eteenpäin saamiseen. Kyllä. Tosi hienoa. Kiitos tosiaan Antti ja Pasi myös kerroitte sitten näistä keisseistä meille. Siis todella mielenkiintoisia puhuja meillä on ollut tänään. Kello on nyt 9.30, tilaisuus päättyy. Kiitos oikein paljon kaikille mukana olleille. Jos haluatte jäädä vielä linjoille, niin meillä ehkä on tosiaan muutamia minuuttia sekä näillä puhujilla että rahoittajien edustajilla aikaa jäädä vastailemaan kysymyksiin, mutta muuten kiitän omasta puolestani ja tallenne tosiaan tulee tästä teille kaikille ja slaidet myös perään. Mutta onko nyt vielä kysyttävää chatin puolella? Sanna, voitko kurkkailla ja myös huikatkaa muutkin, jos haluatte vielä kysyä näiltä meidän puhujilta tai Pasilta, Antilta jotain. Chatissa ei ole kysymyksiä, mutta siellä on hyviä vinkkejä ja yhteystietoja, että käykääpä kurkkaamassa sieltä, että koostetta rahoituslähteistä ja sitten on yhteystietoja. Hyvin. Kyllä. Siellä on siis linkkejä tosiaan noihin meidän näihin rahoittajien asiantuntijoihin, eli yrityspalvelut EP:n asiantuntijoiden yhteystiedot löytyy tuolta tosiaan linkin takaa. Ulstonin Johanna sieltä ELY-keskukselta kehottaa tosiaan olemaan matalalla kynnyksellä yhteydessä teidän erilaisista ideoistanne. Ja täällä on esittely sitten comeon.fi kiittää hyvistä yritystarinoista ja kiitos itsellesi, kun olit paikalla. Ja Ahonen Antti tosiaan, Business Finlandin edustaja, joka esittäytyy tässä lopusta, niin linkitte tosiaan tuon innovaatiosetelin. Kiitos tuosta. Ja paikalla tosiaan on vielä muutamia henkilöitä, jos haluatte kysellä. Mutta muuten tosiaan kiitos kaikille.